Terve taas. Tiedätkö, hiljaisuus ei välttämättä ole paha juttu. Ensimmäisessä kuningasten kirjassa kerrotaan, kuinka Elia meni Horebin vuorelle. Ja siellä sitten kuului myrsky, maanjäristys, tulenlieskaa. Nyt voisi kysyä, onko nämä meidän mielenkuvia Jumalasta. Mutta vihdoin ja viimein, kun kuului hiljaista huminaa, niin siinä Jumala ilmestyi Elialle. Ja jos jaksat pysähtyä olemaan hiljaa, niin joku sellainen turha meteli jää veksi. Ja voi olla, että siinä mieli keskittyy myös rukoukseen. Ja voihan olla, että jotenkin aukeaa tietä eteenpäin hiljaisuudessa.